Suomessa pitäisi vahvistaa sellaista energiantuotantoa, josta olisi mahdollisimman vähän haittaa ympäristölle. Yleensä polttoon perustumaton energiantuotanto on ympäristöystävällisempää kuin sellainen, jossa poltetaan jotakin. Esimerkiksi tuulivoima ja aurinkovoima on aidosti päästöttömiä energiamuotoja ja julkisia varoja. Jos johonkin ohjataan, niin mieluummin niihin kuin meidän metsien polttoon. Ja mun mielestä voitaisiin myös pohtia nykyistä enemmän energiankulutuksen vähentämistä, että voisiko tämä yhteiskunta pärjätä joissakin toiminnoissa nykyistä vähemmällä energiankulutuksella. Mainitsit nuo tuulivoimalat, niin eikö niidenkin edestä pidä kaataa metsää kuitenkin? Ei tarvitse läheskään niin paljon kuin mitä bioenergian tuotantoon vaaditaan. Entä millaisia neuvoja antaisit meille tavan kansalaisille, joilla ei ole niinkään valtaa vaikuttaa energiapolitiikkaan? Mitä me voidaan tehdä? Mä oon viime vuosina ollut jonkun verran tekemisissä ympäristöaktivismin kanssa ja mulla on vahvistunut itselläni tosi paljon se käsitys, että meillä tavallisilla kansalaisilla on hyvinkin paljon mahdollisuuksia vaikuttaa. Päättäjiltä pitää vaatia nykyistä tehokkaampaa ja parempaa ilmastopolitiikkaa, eikä välttämättä kannata uskoa ihan sokeasti kaikkea, mitä ne energiafirmat mainoksissaan väittää. Jos havaitsee sellaista markkinointia, mikä näyttää viherpesulta, niin siihen kannattaa puuttua. Suomessa toimii paljon erilaisia ympäristöjärjestöjä ja liikkeitä, joita voi tukea tai joihin voi osallistua monella tavalla. Ja kampanjoita tai liikkeitä voi itsekin järjestää, jos joku ympäristöasia on erityisen tärkeä. Ja loppuun vielä tärkeimpänä, saako Laavulle tehdä edelleen tulet hyvällä omalla tunnolla? Mun henkilökohtainen kanta ja tämän meidän kampanjan kanta on, että todellakin antaa palaa.